Tervetuloa podcastiin nimeltä Radio Ääniet, Radio Kasvot. Mä oon tämän podcastin Radio Kasvot ja mulla on tässä toisessa päässä Radio Ääni. Moi. Moro moro. Ja täytyy nyt sanoa, että hyvillä mielin, kun vihdoin saatiin tänne Helsinkiinkin, niin oikein talvi ja lunta. Kyllä. Itse asiassa mä tulin tuossa just kiipeilemästä, kävelin kotipäin, hyppäsin Myllypuron asemalta ja oli tosi nätti, tuossa niinku iltavalot paistaa ja täällä on niinku valkoista joka puolella ja urheilun jälkeen kun vetää raikkaan henkäyksen kylmää ilmaa, niin tulee sellainen tosi hyvä fiilis. Joo, kieltämättä. Ja kyllä tämä niinku vaikuttaa silläkin tavalla, että nyt on jotenkin tuntuu, että on paljon valosampaa tietysti, eli kun lumi heijastaa, niin ei ole ihan niin synkkää ja pimeätä. Mm, kyllä. Miltä tuntuu kotiutua Helsinkiin? No ihan kyllähän tämä on ihan hyvin lähtenyt käyntiin tämä prosessi, että aika hukassahan täällä vielä on iso paikka ja varsinkin autolla kun liikkuu, niin pieniä hankaluuksia ja Google Maps on edelleenkin erittäin hyvä kumppani, vähän ikään kuin liikuskelee jonnekin outoa paikkaa, mutta eihän tässä, kyllähän täällä viihtyy, mukava paikka silleen ja ihmisiä on ja elämää joka paikassa ympärillä, niin mikäs tässä, kyllä mä oon ihan tykännyt. Ajattelitko heittää auton pois vai ajatko pitää auton? No se vähän riippuu nyt aika lailla työkuvioista ja muusta, että oikeastaan silloin kun liikkuu mihinkään muualle kuin, niin kuin Helsingin sisällä, niin se on kyllähän kätevä työkalu. Mutta tietysti sitten taas hintaan nähden, niin että onko se sen väärti, niin aika näyttää, mutta kyllä se ainakin toistaiseksi vielä jää, että tällä hetkellä työmatka taittuu kyllä autolla ja se on siihen tosi kätevä, että vartin verran menee ehkä ja julkisella siihen menisi ainakin 30 minuuttia, pahimmillaan tunti, niin tällä hetkellä se on ainakin vielä ihan hyvä optio. Okei, mulla on ihan sama tilanne, mutta mä käytän niitä julkisia, mutta toisaalta se vaikuttaa, että mä oon niin pihi, mä en vitti autoa investoida, että mä mieluummin vaikka polje pyörällä. Joo. Ja hei, kaikille uusille kuuntelijoille, niin esitellään vähän itteemme, me ollaan Reddit Suomi-aiheinen podcast, me keskustellaan Reddit Suomi-aiheista ja sitten koitetaan pari omaa ajatusta sinne mukaan heittää. Tämä taitaa olla jo meidän 11 podcastia, aika pitkällä ollaan päästy. Silloin tällöin näitä nauhoitellaan, ehkä tavoitteena olisi kerta viikkoon tai kerta kahteen viikkoon nauhoittaa. Ja me yleensä käydään katsoa tuosta Reddit Suomen etusivulta, mitä siellä on keskusteltu ja hypätään sitten, mitä on viikon aikana tapahtunut. Sanotaan vielä tuosta Redditistä, eli sinne sitten ihmiset postailee linkkejä, uutisia, omia aloituksia, eli sellaisia keskustelualoituksia. Mä postasin esimerkiksi vapaa tahtoa keskustelun, mulla oli tylsää yksi sunnuntai, niin mä laitoin sinne, että haluuko kukaan höpistä vapaasta tahdosta, ja itse asiassa tuli piru hyvin keskustelua sinne, monia kymmeniä kommentteja, tosi, mä kaikki koitin vastailla, mulla varmaan meni 2 päivää, kun mä vastailin niihin kaikkiin, mutta kuitenkin lopulta sai, ja tosi hyvät keskustelut tuli. Joo, ja pitäisikö mä sitten hypätä suoraan asiaa, käy katsomassa, mitä Reddit ja R-Suomen etusivu näyttää tänään. Ei, arvaa mitä unohtu. Kyssärit. Mä kysyn sinulta jo yhden, mutta laitetaan nyt joku toinen sitten sinne. Täällä on Lapinkoira Kosmo ollut aika paljon näkyvissä täällä Suomessa, R-Suomessa. Mitä mieltä olet Lapinkoira Kosmosta? No siis, niin kuin mä tunnistin tämän, kun mä nyt katsoin etusivuja, siellä oli toi Kosmo, niin mä tunnistin sen, että niinku, okei, tämä on ollut ennenkin täällä, mutta ei mulla sitten kyllä hirveän niinku, ihmeellistä mielipidettä kerran muodostua, että hauskan näköinen vekkulihan se on ja innokkaasti hyppii tuolla lumihangessa, mutta siis koirat on kyllä mukavia niinku, lähtökohtaisesti kaikki, että niinku, sen pohjalta pitäisi varmaan tutustua paremmin. Joo, tuossa on 224 yläääntä tällä hetkellä etusivun ykkösenä. Lapinkoira Kosmo nauttii Etelä-Suomen talvesta hymiö ja sen on laittanut SZA57. Siellähän siis tosiaan lumihangessa tuollainen pieni kiffi, missä tuollainen onko toi Lapinkoirasta rotu? Joo, vissiin. En ole kyllä mikään ekspertti. Okei, siinähän se hyppii lumihangessa aika syvä lumihanki, ehkä tuollaiset 20-30 senttiä, ehkä jopa enemmän, mutta ihan hyvä meininki näyttää olevan.
On kyllä kieltämättä. Tämä nyt on varmaan joku maailman historian pisin aasinsilta, mutta tuosta koirakuvasta mieleen. Me viime podcastissa sivuttiin Jodelia, ja siellä, niin kun, siellä on vähän samantyyppinen systeemi kuin Redditissä, että siellä ei, sitä ei puhuta, sitä ei siitä puhuta tai siellä on myös niin karmaa, mitä saa, kun saa niin kun omat aloitukset ja kommentit saa ylääniä, niin siellä nämä eläinkuvat saa ylivoimaisesti eniten karmaa, ja sitä vähän puhutaan välillä. Jotkut pitää sitä vähän semmoisena karmahuorauksenakin, niin oletko itse koskaan Redditissä karmahuorannut? En. Okei, no niin. Yhden kerran mä laitoin sellaisen, se oli niinku veikkaus aiheinen uutinen, ja mä katsoin, hetkinen, tämä on aika mielenkiintoinen. Ja sitten mä katsoin, miksei tämä, mä ajattelin, mä menen katsoa Redditistä, että mitä ihmiset juttelee tästä uutisesta. Ja kukaan ei ollut postannut siitä, niin mä laitoin sen ja se sai niinku kymmeniä ylääniä, mutta se oli niinku ainoa tollain, missä mä ajattelin, että hei, nyt ruvetaan niinku saamaan ääniä. Mutta se, miten mä yleensä postaan, niin se on vaan sellainen, että mistä mä oon kiinnostunut ja mihin mä haluan vastauksia, että mä en niinku yritä kään nuoleskella yleisöä ja laittaa sinne kissa kautta koirakuvia, jotta mä otan ylääniä. Mutta joo, toi Kosmoon liittyen mullekin tuli mieleen, että onko toi nyt karmahuorausta, siksi mä vähän kysyn, koska mulla tässä on kaksi koira-alkusta kuvaa ykkösenä, siellä on sitten Seppo-koira kakkosena tässä niin kuin R-Suomessa ja ihan vaan sillä ajatuksella, että nyt niin kuin koirat valtaa tämän etusivun, että onko tämäkin joku yksi vitu kissakoira-foorumi kohta, niin se oli se mun kysymyksen tausta. Joo. Mä käyn nyt oikeastaan omaa kysymykseen, jos vastaan, niin en ole suoranaisesti karmahuorannut, mutta mä postasin, siitä on nyt jo aikaa jonkun verran, mutta postasin niin kuin Hesarin artikkeli, mikä muistaakseni liittyy tasa-arvoon. Sillä tavalla, että mä postasin sen kännykällä, mä näin niin kuin, tämmönen, tai niin kuin luin sen Hesarin jutun silloin, katsoin, että sitä ei vielä Redditissä ollut, ja ajattelin sitten, että tästä voisi, niin kuin, tämä on semmoinen aihe, mikä varmasti herättää keskustelua, mistä ihmiset niin kuin, on kiinnostuneita, niin vaikka mä en silloin pystynyt osallistumaan tällaiseen keskusteluun edes millään tavalla, niin postasin sen silti, ja se ehkä oli semmoista, niin kuin, siinä voi olla jotain karmahorauksen semmoisia elementtejä ehkä, mutta se ei ole kuitenkaan niin kuin, puhtaasti sillä tarkoitusperällä tehty kuitenkaan. Joo. Se on just se, minkä mäkin laitoin, niin se ei sekään varmasti ole karmahuorausta, että niin kuin laittaa jonkun mielenkiintoisen artikkelin ja toivoo paljon ylääniä, että ehkä karmahuorauksessa sitten laitetaan jotain just kissakoirakuvia tai jotain sellaista, niin kuin, mistä tiedetään, että ei ole hirveästä arvoa, mutta kuitenkin saadaan sitten paljon ylääniä. Niin. Mutta hei, kaksi koira-aiheesta tässä on kärjessä, ja siellä on sitten stikkynä laitettu Mythoblogokselta, käyttäkää kansalaisoikeuttanne ja äänestäkää presidentin vaaleissa 2018 jokainen turjake, 2 huutomerkkiä, 220 yläääntä. Mä mietin, pitäisikö tuohon nyt antaa ylääni vai ei. Annetaan kohta, jäädetään harkintaan, mutta mennään katsoa, mitä tästä presidentinvaalikeskustelusta on tullut. Eli nythän on 21. päivä, eli tässä on viikko ennen kuin on virallinen äänestyspäivä, 28. päivä. Ennakkoäänestys on ollut keskiviikossa lähtien käynnissä. Ootko käynyt äänestämässä jo? En ole vielä käynyt, odotellaan sitä ihan virallista vaalipäivää, mutta kyllä ajattelin äänestää, että se on kyllä tarkoitus käydä ääni heittämässä sitten, kun aika koittaa. Onko sulla joku rutiini liittyen tuohon äänestykseen? Ei silleen oikeastaan, että se, niin kuin, se rutiini on siinä, että mä koitan pakottaa, että ne äänestää ja niin kuin, tavallaan käymään semmoista jotain prosessointia ennen sitä äänestämistä läpi, että, niin kuin, että olisi jollain tavalla niin kuin, oma kanta edustettuna siinä äänessä, minkä antaa. Että sit se, niin kuin, pääasiana kuitenkin, että sen antaa. Että se on oikeastaan ollut kaikissa vaaleissa tähän mennessä, missä on äänestänyt, niin semmoinen niin kuin punainen lanka itsellä. Kyllä. Mä kävin äänestämässä ehkä vähän hätiköidysti. Kyllä mä tiesin jo alkuun, ketä mä äänestän, ja mä kelasin kaikki ehdokkaat, ja siellä ei sitten noussut ketään muita. No yksi toinen nousi sitten hyvin siihen ehkä rinnalle, niin mä heidän kahden välillä sitten vähän pohdiskelin, mutta sitten kävin antamassa sille mun suosikille sen äänen, niin tavallaan nyt kun sitä on pohtinut, niin oliko hyvä, oliko huono, varmasti hyvä oli, mutta,
mutta tavallaan, että sitä muitakin ja sitä toista ehdokasta olisi voinut vielä tarkemmin tutkia, koska mä oon ehkä vähän pihalla näistä. Se ei ikinä auttaisi, tai se ei olisi ikinä huono, jos lisäinformaatiota hommaisi. Mutta hei, täällä Mythoblogos tosiaan on sanonut, että hän on listannut tähän infoa muun muassa, että mitkä on Suomen tasavallan presidentin rooli ja tehtävät. Tässä on tietopaketti 2018 vaaleista, muun muassa lyhyet profiilit jokaisesta ehdokkaasta. Sitten on, miten presidentin vaalit ja äänenlaskenta toimii, jos entisen Suomen tasavallan presidenttien entisten esittely. Ja tässä on muuta informaatiota. Tiedätkö sinä, mitkä on tuon Suomen presidentin rooli ja tehtävät? Täytyy kyllä nyt valitettavasti myöntää, että aika huonosti ne on hallussa. Jos joku lista pitäisi tehdä, niin kyllä se aika vajaavaiseksi jäisi, että ei kyllä mitään hyvää esseä, että se olisi koulussa kokeessa kirjoitettu kyllä näillä eväillä tällä hetkellä. Että. Mäkään en itse asiassa tiedä niin tarkkaan. Mä tiedän, että Sauli on meidän presidentti ja se ratsastaa laulujoutsenelle ja ampuu suomikonepistoolilla. Ehkä se on niin kuin, sit taistelee Putinia vastaan, joka tulee ilman paitaa ratsastaa karhulla. Mä avasin tuon linkin, missä tulee sitten tasavallan presidentin tehtävät ja toimivalta. Ja siinähän on sitten näppärästi ohjattu, että no, ne sanotaan perustuslaissa, me katsoo sieltä. No niin, kiitti. Joo. Mutta ei se haittaa, mehän voidaan mennä, pitäisikö ihan kirjoittaa tuohon, että presidentti, niin tässä on tätä hallitusvaltaa käyttävät tasavallan presidentti sekä valtioneuvosto, jonka jäsenten tulee nauttia eduskunnan luottamusta. Voikohan siitä antaa sitten jonkun epäluottamuslauseen ja sitten sitä kautta, niin, koska ainakin, eikö hallituksesta voidaan antaa epäluottamuslause, siksi on tärkeää, joo, että oppositio ei ole yli 100 tai enempää. Joo, kyllä. 99, jos on opposotiessa, niin sitten tarvitaan yksi loikkari, niin kauan pysyy hallitus pystyssä. Tässä sanotaan, että ennenaikaisten eduskuntavaalien määrääminen, niin tasavallan presidentti voi pääministerin perustelusta aloitteesta ja eduskuntaryhmiä kuultuaan sekä eduskunnan ollessa koolla määrätä ennenaikaiset eduskuntavaalit toimitettavaksi. Ja mä en tiedä aiheesta, mutta jos määrätään ennenaikaiset eduskuntavaalit, niin se kuulostaa siltä, että se vanha sitten lopetetaan sitten, kun se uusi alkaa. Eli NS, niin kuin, ei suoranainen hajottaminen, mutta kauden lyhentäminen niin sanotusti. Ja pääministerin perusteltu aloitte, eli sitten he kaksikkona joutuu jollain tasolla tämän päättämään, että presidentti ei yksin sitä voi tehdä. Joo, toki kyllä mielenkiintoinen, että mikä on perusteltu aloite. Onko se vaan niin kuin semmoinen ohjenuora, mitä tulisi noudattaa, vai onko siihen jotain niin kuin tarkkoja kriteereitä, mikä täyttää tavallaan perustelualoitteen? Ihan varmasti. Pakkohan siihen on olla joku kirjoitettu kriteeri, että se, että no, niin mulle tuli fiilis, että nyt pitäisi kyllä uusi eduskunta saada, niin no, miten sä perustelet ton fiiliksellä? No, se on perusteltu, on huonosti perusteltu, mutta silti. Mutta katsotaan, jos täältä löytyisi vielä jotain muuta. Jostain valtiopäivistä täällä puhutaan. Siellä se presidentti sitten julistelee jotain. Ja sitten. No, mutta jos niinku puhutaan niinku fiilistasolta, mikä kuva mulla on, niin mun mielestä presidentti on aika vahvasti ulkopolitiikassa mukana, että sisäpolitiikassa presidentillä ei ole hirveästi valtaa, yksittäisiä jotain tiettyjä asioita, mitä voi tehdä vankien, onko vankien joku elinkautisvankien armahdusjuttu? Joo, kyllä siitä tässä on tuossa sivullakin jo armahdus. Saatua lausunnon korkeammalta oikeudelta armahtaa tuomioistuimen määräämästä rangaistuksesta tai muusta rikollisuudesta, rikosoikeudellisesta seuraamuksesta joko kokonaan tai osittain. Niin, eikö se nyt yleensä kuitenkin käytännössä ole niitä elinkautisvankeja, mitä tämä niinku koskee?
Joo, aina kaikki niin kuin armahdetaan, että kukaan ei istu sitten, niin kuin, mikäköhän se on se 16 vuotta, 12, en mä edes muista sitä, mutta harva istuu täyden, että ainoastaan joku Nikita Fogatine, kuka se nyt onkaan, joka niin kuin karkaa silloin tällöin, niin sitä ei sitten välttämättä armahdeta. Joo. Mm-hmm. Mutta Freaky J.K. muistuttaa, että henkkarit pitää olla mukana. Ja. Siellä joku kommentoi, että toimitus kesti 2 minuuttia. Joo, done and done. Muuten jännä ajatus se, että kun mulla ei ole telkkari, mä en katso telkkari, ja tai siis mulla on telkkari, mutta mä en ole kytkenyt sitä tuohon antenniverkkoon, ja sitten mä en hirveästi seuraa mediaa, niin ketkä ehdokkaat näkyy mulle? Ja arvaa, niin. Ketkä ne on. Mä veikkaisin, että itse tuossa ainakin, mä en tiedä, oot sä nähnyt, kun oot tuolla liikuskellut, mutta toi Nils Turvalsa ainakin noita bannereita ripustellut jonkun verran. Mm. Sillä se ainakin mulle vaikutti, jos nyt kun oot pyöriskellyt Helsingissä muutamien viime päivien ajan. Niin. Joo, ja työpaikalla keskusteltiin Nilsistä ja sen kommunistitaustasta. Eli se on tullut esille. No Saulin totta kai tietää, Pekka Haavisto on jostain yhteyksistä tullut, mutta Laura Huhtasaari on niin kuin ns. Mun näkökulma on saanut kolmanneksi eniten näkyvyyttä. Joo. Ja hetkinen, olikohan täällä oli muuten jotkut vedonlyönti jutut liittyen näihin presidentin vaaleihin. Se oli joku lievästi mielenkiintoista. Ja olikohan Laura Huhtasaari ns. Niin kuin, olikohan sillä kovemmat korkeudet kertoimet kuin Pekka Haavistolla? Joo, mä oon näin sen kanssa, että taisi kyllä hyvinkin olla just näin. Ainakin se oli niin kuin top 3. Että. Niin. Ja se perustelu taisi olla se, että jos pääsee tokalle kierrokselle, niin sitten olisi paremmat mahikset Laura Huhtasaarella. En tiedä. Niin. On se kyllä aika mielenkiintoinen niin kuin ajatus kuulostaa siltä, että voiko se olla mahdollista, että sitä pidetään niin, niin vahvana ehdokkaana. Onko tämä niin kuin Trump all over again? Niin. Mä vähän epäilen, että me puhutaan paskaa, koska ei se voi olla totta, että Laura Huhtasaari olisi niin kovat paremmat sanotaan lukemat kuin Pekka Haavistolla. Katsotaan, löytyisikö sitä. Tossa. Okei, pystyt se jakamaan. Joo. Se oli juurikin näin kuin muisteltiin, eli Okei, nyt tuli kuva. Mä klikkasin siitä. Joo, tosta väärä linkki tosta noin, saa sen Reddit-ketju auki. Joo. Lauralla, no lähdetään tosta alusta. Elikkä Saulilla on kerroin 1.01. Huhtasaarella 16, Haavistolla 21, Väyrysellä 31, Haatainen Tuula 51, Vanhanen Matti 51, Kyllönen Merja 101, Nils Turvalds 501. Joo. Kyllä toi, en mä tiedä, mä en ole ihan hirveän hyvin selvillä siitä, mitä, millaista kannatusprosentit. Niinistöllähän on vissiin ainakin yli 60 vielä oli viimeisimmissä mielipidemittauksissa. Että minkä verran eroa niin kuin Lauralla ja Pekalla on kannatuksessa, mutta kyllähän toi niin kuin, se on tavallaan aika irrelevanttia, että mitä nuo kertoimet on niin Niinistön jälkeen, että se on niin varma keissi tämän valossa. On. Että onko se 16-21, niin ei ole niin kuin iso väli. Joo, ja eikö se yleensä sille, että jos seuraa vaikka Oscareita tai Amerikan presidentin vaaleja, niin just tällaiset kertoimet erilaisista veikkaussivustoilta, niin ennustaa aika hyvin niitä, että mitä tulee käymään. Joo, kyllä ne vissiin aika hyvin. Ja siellä on varmaan kyllä ihan
fiksuja kavereita tekeeskin näitä, päättämässä niitä kerran toimia. Joo. Mieti, jos ne ei ennustaisi, niin se menisi vittu konkkaa koko talo. Niin, niin. Kertoimet päin persettä. Siellä niin kaikki äänestää Saulia ja vetää ihan sikamoiset rahat. Niin. Kyllä. Joo, ei tuolla Sauli äänestämällä ei tule rikkaaksi tai veikkaamaan. Joo, ei. Mä laitan miljoonan Saulille ja saan, no kyllä siitä varmaan siitä tulisi niinku sadasosa. Eli käs, paljon se on, 10 000 euroa. Olis se, no joo, no se on aika iso summa veikata, ei ainakaan multa löydy sellaista. Joo, ei. Mutta joo, tuossa oli itse asiassa Almost Engineer kommentoinut 3 päivää sitten, että Huhtasaarella on pienemmät kertoimet kuin Haavistolla, jolla on suurempi kannatusprosentti. Joo, joo, tässä kohteessa lyödään vetoa vaalien voittajasta, ei kakkosesta. Vaikka Haavistolla on gallupeissa huomattavasti korkeampi kannatus, pitää Unibet Huhtasaaren jytkypotentiaalia suurempana. Unibetiltä löytyy myös tällainen kohde ehdokassa enemmän ääniä. Pekka Haavisto 1,25, Huhtasaari Laura 3,5, eli Unibet, tämä on niin kuin Strategos X, kommentoi tämän. Ja Unibet siis tosiaan veikkaa, että Haavisto saa enemmän ääniä, mutta todennäköisempää, että Huhtasaaresta tulisi presidentti, niin se on kuitenkin sitten suurempi. Niin, niin. Kyllä sekin jollain tavalla käy järkeenkin. Että. Niin, kyllä. Joutuu pienen kiertosilmukan tekemään on mun aivosolut, kun ne tota asiaa miettii. Ehkä ne jonain päivän pääsee perille. Joo. Joo, mutta tässä sitten kommentoi, niin eihän Trumpinkaan pitänyt voittaa. Niin. Perinteiset populistit saattavat olla paljon yllättävämpiä. Kyllä, kyllä. Miten, oot sä seurannut Väyrysen kommentteja, kun se heittää välillä niin kuin aikamoista skeidaa? En ole, pitäisi varmaan. Mutta toisaalta sitten taas niin kuin Pekka Etuskin alkaa vähän nostattaa niskakarvoja pystyy. Että. Joo, siis nyt mä en ihan tarkkaan ottaen muista, kenen kanssa hän Niinistöstä hän varmaan keskusteli ja kommentoi, että Niinistö oli sanonut jotain. Joo. Se oli jotenkin, ja sitten se Niinistö oli sen jälkeen niin kuin korjannut Väyrystä, että no, kyllä aikamoisen niin kuin tulkinnan nyt oot vetänyt näistä mun kommenteista. Ja sitten se Väyrystä sanoi, että toi kommentti vahvistaa sen, että Niinistö on mun kannalla. Okay. Tavallaan, niin kuin, että se tuntuu, että se on niin kuin nyt kadonnut tästä todellisuudesta, matkustaa jossain toisessa todellisuudessa, mutta, kukas tuosta Väyrysestä tietää? Niin, Paavolo, se on kyllä aikamoinen vekkuli, kyllä tuntuu olevan. Että. Joo, siis vielä jaksaa yrittää, hatunnosta kyllä siitä. No joo, kyllä. Mä oon kuullut, että jos kukaan epäilee hakevansa työpaikkaa, mihin ei ole pätevyyttä, niin katsoisit vaikka Trumpia, niin se on niin inspiraationa meille kaikille. Mä luulen, että Paavo on samalla tavalla inspiraatio jossain muussa sitten, yrittämisessä. Niin esimerkiksi. Tuleeko sulle näihin presidentinvaaleihin liittyen mitään mieleen? Eipä oikeastaan. Vähän kyllä huonosti tehty kotiläksyt nyt tämän osalta. Että vielä onneksi kerkeä viikon verran tutustuu paremmin. Kyllä. Paremmin. Okei, no mä päästän sut lukemaan kotiläksyjä. Mites tää R-Some-etusivu, onko täällä mitä sulle mielenkiintoista? No mielenkiintoista oli, ainakin vähintäänkin erittäin hauskaa, oli toi karhut vs. pandat juttu, kun saatiin, oliko ne ähtäriiksi, että tuli ne pandat, niin mä en tiedä mikä tän kuvan alkuperä on, mutta pistäisi tuosta linkkikin vielä. Joo, tämä on itse asiassa tuolla Past Week. Siellä. Joo, niin joo, viikon puolelle mennään, totta. Joo, se on kakkosena siinä. Karhut vastaan pandat hattuu. Mä en tiedä, onko tämä niinku omaa kontenttia. Mutta Suomahan tuli pari pandaa, pyry ja joo. Tuiska. Vittu, mä en muista niitä. Mä oon ihan vitun pihalla. Vittu. Joo. Mutta joo, pitäisikö
katsoa, jos täällä vähän kommentoisi näitä. Mutta tässä kartoista pandat kuvassa karhut kommentoi, että pikku meikkisilmät saapui. Älkää yhtään yrittäkö vittu mitään tai laitetaan ne silmät oikeasti mustaksi, tajutteko? Me ei katella tollasia saatanan pellejä täällä hyvällä, tiettekö? Teidän nimellä tehdään täällä suklaata, tiettekö mitä meidän nimellä tehdään? Vittu kaljaa. No se kyllä se on mainio. Mä tykkään tosta. Joo, siellä on näköjään Instagramis Pieru Perse alkuperäinen teki. Aha. Joo. No niin. Siinä on ainakin hyvä käyttäjänimi. Oh. Joo. Se kertoo luovuudesta. Kyllä. Joo, tuossa on muuten Spedia637 kommentoinut, että yritetäänkö tämäkin nähdä jotenkin rasistisena hommana. Ja toi itse asiassa tuli, nyt klikin säästäjät oli laittanut sellaisen uutisen, että SDP:n presidenttiehdokas, kuka se nyt on? Haatainen, en mä tiedä. Mutta oli kommentoinut maahanmuuttajista, jotka tulee valtion elätettäväksi ja ne on erivärisiä. Ja hän ei kato hyvällä. Ja sitten se puhui noista pandoista. Ja sitten se oli uutisoitu sillä tavalla, että hän ei, hän arvostelee erivärisiä maahanmuuttajia, jotka tulevat elämään valtion rahoilla. Joo, klikin säätöt oli sen sitten oikeasti korjannut, että joo, ja nyt puhutaan näistä pandoista. Mutta joo. On kyllä aika niin kuin roiman veto jopa näillä, niin kuin. On. Vaikka onkin, niin kuin kyllähän niin kuin on tottunut tämmöisiin klikkiotsikoihin, mutta toi on aika pitkälle viety jo kieltämättä. Että. Se on niin kuin rahastusta niin kuin tosi, tosi huonolla maulla. Joo. Tai se toi kuulostaa niin kuin oikeasti jos vähän semmoiselta niin harhaan johtamiselta, että jos tommoisen niin kuin nopeasti lukee, niin siitä vetää hyvin helposti. Vielä tommoinen aihe, mikä nyt on vähän arka, niin siitä jotenkin tuntuu siltä, että siitä voi helposti vetää joku niin kuin pelkästään se otsikon vilkaisemalla niin jotain johtopäätöksiä, mitkä ei niin kuin pidä alkuunkaan paikkansa. Että. Niin, se on vähän niin kuin musta maalaamista jopa. Niin. Joo. Ja täällä oli muuten Päivi Räsäsestä uutinen tässä vähän alempana. Päivikin on taas päässyt otsikoihin. 352 yläääntä. Päivi Räsänen, ihmisiä pitää suojata lailla uskomushoitojen haitoilta. Ootko sä sitä lukenut? En ole lukenut, mutta mä katson Antsukan kärkikommenttia. Pitääkö huolestua, jos on Räsäsen kanssa samaa mieltä jostain ja mietin, että tai se olisi niin kuin se, mikä mulle tuli ensimmäisen kerran mieleen tästä, että onko tässä nyt kerrankin jotain, mistä voi olla Päivin kanssa samaa mieltä. Mitä mieltä sä oot muuten Päivistä ylipäänsä? No, niin kuin, se on aika pintapuolinen tavallaan se mun tietämys siitä, mitä niin kuin hän edustaa, mutta ilmeisesti kuitenkin niin kuin ihan osaava ihminen niin kuin omalla alallaan, mutta sitten taas ne asiat, missä se on niinku tavallaan vaikuttanut mun elämään, niin kaikki kirkollisuus ja tommonen niin herättää musta jotenkin semmoista. Niin siis jotenkin tosi vahva uskonnollisuus ja semmoinen, niinku, että arvat pohjaa tavallaan tommoseen kristillisiin oppeihin, niin se ei niinku jotenkin ehkä puhuttele mua hirveän hyvin. Ja sitten Päivin semmoinen tosi tiukat linjat asioissa, missä mä ehkä edustan jotain liberaalimpia kantoja, niin se sitten on saanut vähän niinku semmoisen mentaliteetin musta aikaa, että oikein Päivi sanoi jotain, niin että haha, onpa hauskaa, next. Joo, mulla on vähän sama juttu, että mä luulen, että Päivi on niinku oman alansa ammattilainen, tietää mistä puhuu ja tavallaan niinku seisoo omien arvojensa takana, mutta sitten mä en jaa vaan hänen arvojaan, niin siinä tulee se, niinku se tavallaan se kovin kritiikki sitten. Ja mun mielestä se on niin kuin jännä niin kuin ajatella, että
kun hän ihan varmasti aiheuttaa kärsimystä, esimerkiksi jos ei, sanotaan vaikka transsukupuoliset ihmiset, ja heille vaaditaan Suomessa sterilisaatiota, jotta he voivat merkitä sukupuolensa väestörekisterijärjestelmään, joka on hyvin, hyvin käsittämätön asia, ja se on niin kuin jostain, se on vanha jäänne jostain vanhoista laista, milloin se saatettiin nähdä mielenterveysongelmana ja koitettiin vähän tälleen niin kuin, no, karsia, huonoja geenejä, niin sitten ei heidän annettu lisääntyä, ja nyt se on vuoden 2018 Suomessa edelleen. Mulla on yksi transsukupuolinen ystävä, niin hän just, no vaan niin kuin on sitä maininnut, että hän pyrkii sitten muuttamaan sitä lakia, ja Ylellä oli sellainen niin kuin minun sukupuoleni pieni mini-dokkari, missä sitten kanssa käsiteltiin aiheita, ja kaikki ne oli ihan niin kuin ihmeissä, että miksi Suomessa on tollainen. Ja joku sitten kommentoi siinä, että Suomessa on tollainen laki tosiaan sen vanhojen asioiden takia sitten muutettu, koska kristillisdemokraatit vastustaa sitä. Okei. Ja mä mietin, että mä en nyt tiedä Päivi Räsäsen kantaa tähän, mä en sitä pysty julistamaan, että mitä Päivi on tästä mieltä, mutta mä voisin kuvitella, että jos joku kristitty vaikka vastustaa tuollaista asiaa, niin ihan varmasti tietää, että se aiheuttaa kärsimystä muille ihmisille. Ja se on jännä, niin, että miksi halutaan aiheuttaa turhaa kärsimystä muille ihmisille ihan vaan sillä ajatuksella, mikäköhän ajatus siinä on? Onko se ajatus, että pakotetaan ne ihmiset elämään Raamatun oppien mukaan, jotta ne pääsisi taivaaseen? Mä en oikein tiedä. Se on kyllä oikeasti kieltänyt aika kryptistä. Mutta musta tietenkin tuntuu, että se ei lähes, tai jos mä en vaan jotenkin usko siihen, että ne ajattelee sitä, että he tavallaan tuottaisi jollakin kärsimystä. Musta tietenkin tuntuu, että he varmaan sivuuttaa sen näkökulman. Tai niin kuin varmaan kaikki terveet ihmiset ainakin toivottavasti niin kuin ei ainakaan ajattele tietoisesti silleen, että nyt tällä mun niin kuin valinnalla niin mä aiheutan kärsimystä ja niin kuin, että siinä on niin kuin suora linkki, koska jos semmoisen linkin näkee ja siitä huolimatta pitää sen kannan, niin en mä tiedä, ei, onko niin kuin... Ei, kyllä mä väittäisin, että taas niin kuin nähdään, että siinä on se kärsimys, mutta taas nähdään se sillä tavalla, että sitä verrataan siihen hyvää ja sitten katsotaan, että se lopputulos on korkeampi. Vähän niin kuin, että siitä tulee 10 yksikköä kärsimystä ja 15 yksikköä hyvää asiaa, niin totta kai se kannattaa tehdä. Vähän niin kuin huudetaan lapselle, että siivoo nyt saatana se huone, vähän niin kuin. Ja sitten se ajatellaan, että nyt se lapsi oppii siivoamaan, että siitä tuli nyt 5 yksikköä kärsimystä, kun sille huudettiin, sille tuli paha mieli ja näin, mutta 10 yksikköä siitä, että se tulee siisti huoneen, se oppii siivoamaan, ja nyt se kannatti tehdä. Niin, mä luulen, että kaikki tajuu, että siitä tulee se kärsimys, mutta ne sitten tavallaan niin kuin priorisoi sen hyvän asian niin korkealle, että se ylittää sen kärsimyksen määrän, siksi ne näkee, että se olisi niin kuin hyvä asia tehdä. Okei. Koska siis mikä se on se tosiaan se hyvä? Se onkin hyvä kysymys. Joo, no sit mä mietin, siis yleensä taloustieteellisesti ajatellaan, että ihmiset tekee sitä, mihin ne kannustetaan. Eli jos me lasketaan hintoja, niin se kannustaa ihmiset ostamaan kyseistä tuotetta, oli se vaikka suklaa tai alkoholia. Jos me lasketaan alkoholin hintaa, niin sitten niin kuin ihmiset ostaa enemmän alkoholia, niin tavallaan tuossa kannustetaan ihmisiä olematta tällä niin kuin homo economicus -tyyliin transsukupuoliseen. Että tehdään niin kuin korkeat henkiset ja fyysiset kustannukset transsukupuolisuudessa olemiselle. Niin sitten ihminen laskee sen, että kannattaako mun olla transsukupuolinen vai ei, ja sitten se tulee siihen tulokseen, että ei kannata, ja nyt kannattaa elää niin kuin Raamatun oppien mukaan, ja sitten se niin kuin vähentää transsukupuolisuutta. Mä luulisin, että se on toi ajatus siinä. Okei. Tämä olisi kyllä oikeasti tosi mielenkiintoinen kuulla joltain, joka oikeasti on sitä mieltä, tai edustaa niin kuin näitä tämmöistä näkökantaa. Mikä se tavallaan se... Niin, varmaan sama pätee noin niin kuin homo-avioliitto. Se on hyvä nyt, kun mä puhun kristityt ajattelevat näin. Mutta että homo-avioliittoihin tai muihin tällaisten niin kuin homojen oikeuksiin liittyen, niin tehdään siitä niin vaikeaa, että ihmiset ei tee sitä. Että nähdään se vähän niin kuin valintana, vähän niin kuin vaikka huumeiden käyttö, että he päättävät olla homoja,
Ja tota, nyt jos me tehdään siitä vaikeaa, niin he päättävät olla heteroja. Niin, ja tavallaan niin. Se heteroos on se, jolla pääsee sitten taivaaseen, ja se on se koko pointti. Niin sitten me pelastetaan niiden ihmisten ikuinen sielu sillä, että me tehdään homoudesta ihan vitun vaikeaa. Joo. Mä en tiedä, mustakin tuntuu, mä ehkä uskon vähemmän niin kuin ihmisten hyvyyteen tai jotain, mutta niin kuin mä veikkaan, että mulle se niin kuin on kuulostanut siltä, että se jotenkin niin kuin tuntematon pelottaa niin kuin luontaisesti. Ja sitten niin kuin, jos on kasvatettu silleen, että, niin kuin, että homous on synti, ja sitten kun se on vielä semmoinen tuntematon eikä tunne ketään niin kuin homoseksuaaleja, se on niin kuin pelottavaa. Ja sitten kun se on opetettu, että se on synti, niin sen on pakko olla helvetin synti. Ja niin kuin sen pohjalta se kaikki vastustus tulee, eikä niinkään siksi, että ajattelisi, että voi ihmisparkoja, teidän pitää päästä taivaaseen, koska niin kuin, että se on, että, niin kuin, te teette vaan itsellenne tavallaan hallaa tässä. Mutta en tiedä. Niin, niin. Kai sekin varmaan riippuu tietysti ihan ihmisestä, mutta. Okei, niin. Mä vaan mietin, onko toi sama asia. Tai siis silleen, että. Eli, niin kuin, lähtökohtana, niin kuin jos sä ajattelet, että joku ei pääse taivaaseen, niin sä tavallaan haluat hyvää sille ihmiselle. Joo. Niin kuin, että teet tälleen mieluummin, vaikka sä et halukkaan tehdä tälleen, mutta sun pitäisi tehdä tälleen, koska sit sä pääset taivaaseen, koska se on sulle parempi. Eihän se niinku kenenkään omaa perästä pitäisi kutittaa, että pääseekö joku toinen taivaaseen vai ei, koska se systeemihän toimii niin, että niinku, jos sä teet syntiä, niin sit sä et pääse niinku, per yksilö. Mutta sit taas, että se lähtökohta olisikin se, että niinku, et se pelottaa mua, tai niinku, taas kaikki kumpuaa siitä pelosta, semmoinen niin kuin inho tai semmoinen joku, että näkee sen vastenmielisenä tai että se on niin kuin, tavallaan opittu malli, että tämä on väärin. Niin just. Niin siksi, että se on tavallaan niin kuin, niin kuin uhka jollain tavalla. Vähän niin kuin joku vaikka insesti. Että, niin, niin. Tai mikä tahansa niin. Että se on niin kuin, onko se laiska? Ei se varmaan, en tiedä. Mä itse asiassa tiedä, siitä voi olla jotain. Joo. Mutta kuitenkin siis niin. Mutta ajatellaan, että miksi meille saattaisi tulla vaikka joku luontainen ällötysreaktio sellaista kohtaa, niin sitten se ei liity siihen, että me halutaan hyvää niille ihmisille, jotka tekee sitä insestiä, vaan että se vaan tuntuu ällöttävältä, siksi me sanoin, että joo, että totta kai se pitää kieltää. Niin, mulla on vähän semmoinen fiilis, että ainakin kyllä varmaan semmoisia ihmisiä, varmaan molempia leirejä niin kuin löytyy edustettuna, mutta kuitenkin. Niin, toi voi olla itse asiassa. Jos kun miettii niin kuin ihmisten käyttäytymistä, niin tollainen ällötysreaktio, niin sehän saattaa olla aika luontainen reaktio, joka tulee ihan niin kuin kumpuotelta jostain meidän liskoaivoista. Ja on saattanut ohjata meitä sitten niin kuin miljoonien vuosien aikana tekemään eri valintoja. Ja voi olla, että se liittyy jollain tavalla nyt niin kuin moraalisiin valintoihin, että siinä on joku linkki, että joku asia koetaan ällöttävänä ja inhottavana, niin sitten se on myös niinku väärä ja paha. Ja mä kuuntelin sitä Very Bad Wizards -podcastia, niin siinä puhuttiin ihan niinku siitä ajatuksesta, että jos ihmiset teki jonkun kyselytutkimuksen liittyen just tällaisiin ällöttäviin asioihin, ja sitten ne kävi pesee kädet, ja niiltä tuli sellainen niinku puhdas fiilis, kasvot ja kädet ja näin, niin sitten se moraalinen, tai se ei tuntunut niin pahalta, että se niin kuin ihan tuolla niin kuin fyysinen puhtaus jollain tavalla niin kuin korreloi siihen niin kuin pahaan ja ällötykseen ja tuollaiseen. Niin kuin. Siinä oli joku linkki, no niin, hyvä taas puhua asioista, mistä ei tiedä mitään, mutta siis itse asiassa mä luulen, että se saattaa olla paljon oikeammalla jäljellä kuin minä, koska siellä saattaa olla oikeasti vain joku sellainen asia, että sitä ei ole kelannut. Mutta sitten mä vaan mietin, että jos ne on sitten ruvennut purkamaan niitä ajatuksia vähän niin kuin rationalisoimaan, niin sitten ne on ehkä tullut tuohon niin kuin meikäläisen lottopäätökseen, että, että ei se ole ällötys tai inho, että en ole mikäkään joku foobikko, vaan että kysymys on siitä, että minä haluan heille hyvää. se voi olla kyllä. Ja se itse asiassa käykin paljon enemmän järkeen, koska nyt jos niin miettii, tai pysähdyt hetkeksi miettimään, niin kyllä ainakin oman kokemuksen mukaan niin semmoiset fobioihin perustuvat niin näkökannat, ne on yleisimpiä semmoisten ihmisten keskuudessa, ketkä niin tälleen yleistettynä voi heittää niin junttikategoriaan jollain tavalla.
Niin, että et tavallaan se responssi siitä, mikä on moraalisesti oikein ja väärin, niin tulee sieltä tunteista, niin. eikä sitten sellaisen niin kuin pohdinnan jälkeen. Toi deontologia, siis arvoetiikka vaan tulee niin kuin Kantilta mieleen, että se on vähän, tai siis siellä aina nämä niin kuin mollaa Kanttia, että okay. Fucking Kantient ne sanoo, mutta että se arvoetiikka, niin se on niiden mielestä jotain tosi pahaa ja väärin ja näin, mutta se on niin kuin arvoetiikka sitä just, että Raamatussa sanotaan, että homous on syntiä ja se asia on syntiä ja näin. Ja sitten otetaan ne sellaisenaan. Ja ne on niin kuin absoluuttisia arvoja, eikä niitä niin kuin ruveta pohtimaan. Ja siinä niin kuin tietyllä tavalla jollain tason vastakohtana on sitten tämä utilitarismi, missä niin kuin sitten koetetaan maksimoida onnellisuutta ja minimoida kärsimystä. Että tavallaan tässäkin keskustelussa nämä kaksi asiaa nyt niin kuin kohtaa, että mä lähdin ehkä lähestymään tuota just tuolla niin kuin utilitaristiselta kannalta, että lasketaan onnellisuuspisteitä ja kärsimyspisteitä ja katsotaan, että mikä se loppusumma on ja sitten sillä perusteella määritellään, että onko se oikein vai väärin ja sitten se just tuollainen niin kuin vaan niin kuin luonteinen ällötys, että no toi on väärin, koska se on väärin, niin se taas tulisi niin kuin tuollaiseen niin kuin arvoetiikkaa perustuen. Joo. Mut se on mielenkiintoista sitten vaan, niin kuin jos haluaa mennä syvemmälle tuohon utilitarismiin, just tuohon, että ruvetaan laskemaan niitä pisteitä, että no tulee viisi niin kuin hyvyyspistettä siitä, että mä lapsi siivoo vaikka, tai mä sanon 10 ja sitten 5 huonouspistettä siitä, kärsimyspistettä, että mä huudan sille. Mutta tavallaan, että sekin on täysin niin kuin abstraktia, miten niitä pisteitä jaetaan, ja ne perustuu jollain tavalla tuollaisiin niin kuin arvoihin, mitä meillä on sisällä. Eli me ei sitä arvoetiikkaa ainakaan mun mielestä päästä pakoon. Eli me jollain niin kuin perstuntumalla ne joudutaan ne pisteet kuitenkin antamaan, ja sitten siinä vaiheessa viimeistään tulee toi tietty tollainen niin kuin arvot esille, että mä luulen, että ihminen ei niitä niin kuin pysty pakenemaan, vaikka kuinka haluaisi Sam Harriksen tyyliin paeta jonnekin järjen utopistisen maailmaan, niin siellä aina tulee niin kuin se ihmisen raadollisuus ja arvot ja se, mikä me kuitenkin ollaan, niin esille. Niin, se on tavallaan niin kuin semmoinen, niin kuin, että ehkä lohduton, että eikö tähän maailmaan voisi saada mitään järkeä aikaiseksi, tai että voitaisiin sopia jotkut yhteiset säädöt, ja sitten kaikki vaan menisi tosi silleen simppelisti. Mutta sitten taas toisaalta on se kyllä hirveän lohduttavaakin, koska on sitä maailmaa ihan helvetin tylsää, jos kaikki olisi vaan niin kuin suoraviivasta, eikä mistään asiasta koskaan tarvitsisi keskustella, tai voisi käydä niin kuin jotain väittelyä. Ja mua kiehtoo siinä se, että jos se niin kuin tunnistaa, että onko se nyt oikeuspositivismi, millä tämä valtio toimii, että ei ole olemassa mitään absoluuttisia arvoja, sellaisia, mihin tämä kaikki perustuu, että kaikki on niin kuin neuvoteltavissa, ja me voidaan sitten valtion sisällä päättää, että mikä on oikein, mikä on väärin, mistä me rangaistaan, mistä ei, ja sitten jokainen kansalainen voi niin kuin itse päissään sitten päättää, että mikä on oikein, mikä väärin, niin kuin me puhuttiin tuossa parisen podcastia sitten liittyen tähän samaan aiheeseen, mutta tavallaan sitten siellä niinku pohjalla on kuitenkin se, että mulla ei ole olemassa oikeaa tai väärää, mitä sen enempää kuin se, mitä mä päätän. Tai päätän tai tunnen. Eli tavallaan niinku mun ei tarvi tehdä sillä tavalla, mitä mun isä vaikka toivoo tai haluaa tai pappi sanoo tai laissa lukee. Ne on kaikki ihan yhtä paskaa ja niin kuin, sille ei mitään merkitystä. Ainoa tässä elämässä niin kuin merkkaa, onko tämä nyt menee vähän Ayn Randin filosofian suuntaan, mutta siltä osin, että ainoa mikä merkkaa on se, että miltä musta tuntuu, mitä mä haluan. Niin kuin, universumissa periaatteessa ei ole mitään ja mun mielestä se on niin kuin, tavallaan aika siisti ajatus siis siltä kannalta, että mä oon aina oikeassa. Sitten tarvii jäädä pohtimaan sitä, että onko mä väärässä tai että ainoa mitä vastaan mä voin niinku periaatteessa rikkoa on oma itteni. Joo. Tässä päästiin aika pitkälle Päivi Räsäsen.
Päivi on hieno henkilö. Mulle tuli mieleen tosiaan toi. No hei, mä sanon vielä siitä Ayn Randi, kun mä siitä sanoin. Tiedätkö kukaan Ayn Rand? Ei kyllä soita kelloja. Okei, se on sellainen, no olisiko se venäläinen syntynyt, mutta amerikkalainen kirjailija, nainen, joka on sitten kirjoittanut monia kirjoja liittyen just tällaiseen niin kuin tosi liberaaliin filosofiaan liittyen, Fountainhead, Atlas Shrugged on niin kuin ehkä kaksi kuuluisinta. Mä oon ajatellut lukea niitä, mä en ole vielä kerännyt niitä ostamaan, mä oon kaupungilla kun kävellyt, niin kattonut kaikki kirjakaupat, yhdessäkään niissä ei ole ollut, mutta okay. Mä tilaan nyt netistä ne, niin, mutta sillä on kuitenkin just ton tyylinen filosofia, missä niin kuin puhutaan siitä, että meidän ei tarvi kuunnella, mitä se Raamattu sanoo tai mitä valtio sanoo. John F. Kennedy, eikö se sanonut, että don't think what you can do, what government can do for you, but what you can do for the government. Ja sitten Milton Friedman sanoi sen niin kuin toisinpäin, että don't think what government can do, no, don't think what you can do for the government, but what government can do for you. Eli valtio on niin kuin mua varten kuitenkin loppupeleissä. Ja olisiko sitten tuolla Anton Levey, tämä niin kuin satanismi, nykyajan satanismi, niin sillä on vähän niin kuin samansuuntaisia ajatuksia, tällaiset niin kuin egoistinen lähtökohta, mutta mun mielestä se on niin kuin aika hyvä lähtökohta, siis siltä kantilta, että koska oikeasti kaikki tuollaiset niin kuin ulkoa tulevat filosofiat, moraalifilosofiat, ne on kuitenkin väärässä, koska loppupeleiltä ainoa se on niin kuin totta, mikä mun sisällä on, mutta jos musta tuntuu, että mä haluan uhrata koko elämäni siihen, että mä autan muita ja niin kuin teen koko elämäni kaikille muille, eli niin kuin käyn vaikka jossain hyvän tekeväisyysjutuissa ja jaan omaisuuteni köyhille ja näin, niin, mutta mä teen sen ainoastaan oman itteni takia, siksi että mä saan siitä hyvää fiilistä ja mä saan siitä niin kuin sitä tunnetta, niin se ei niin kuin poista sitä, eli toi niin kuin egoistinen itsekkyyslähtökohta ei poista sitä ultimaattista altruistia siltä kannalta, että mä voin niin kuin huomata sen, että mä saan hirveätä tyydytystä siitä, että mä autan muita, jolloin mä sitä omistan koko elämäni muiden auttamiselle, mutta tavallaan siinäkin pitää tunnistaa se, että mä teen sen itseni takia, eikä niiden muiden. Että mä en ole mikään marttyyri sitten kuitenkaan. Joo. Mä oon kyllä allekirjoitan kaiken, mitä sä sanoit. Mun mielestä siis tuo satanismi, mä joskus varmaan lukioaikana, niin mä perehdyin siihen vähän tarkemmin. Ja mä silloin jotenkin ajattelin, että se lähti tyyli jostain. Mä ihan jotenkin randomille päädyin johonkin Wikipedia-artikkeliin tai jotain muuta. Mutta siellä on kyllä siis, vaikka sitä, mä pidin sitä niin kuin, siis semmoisena jonain niin kuin, en tiedä vitsinä, mutta niin kuin, et se ei ollut mikään semmoinen kauhean vakava juttu koskaan mun silmissä. Mutta siellä on kyllä ja semmoisia ideoita kyllä taustalla ainakin, mitkä kyllä on semmoisia, mikä kanssa on aika paljon samaa mieltä kyllä. Et. Kyllä, mutta siinä sitten mennään vähän niin kuin ehkä liian pitkälle siinä satanismissa, että jos joku tulee kotiin ja loukkaa sinua, niin tapa hänet. Tai niin. Tai just niin kuin, okei, chill out vähän. Mutta se nimi on kyllä vähän semmoinen hurja tavallaan, että se kuulostaa joltain vuohien polttamiselta. Mutta. Niin, ja niillä on se musta raamattu, ja mikä se niin. On. Ja tavallaan niin siihen liittyy tällaista niin tiettyä spiritualismia, että niin et miksei sitä voisi sanoa vaan niin kuin, vähän neutraalimmin, silleen, niin kuin, että okei, okay, come on, usko ittees, ja niin kuin, niin. Tämä world is your oyster. Että niin kuin. Mutta se on jännä niin kuin, esimerkiksi John Oliver, oletko seurannut Last Week Tonight, John Oliver? En kyllä oikeastaan, varmaan jotain pätkiä nähnyt, mutta. Joo, brittikoomikko, se on ollut Jenkeissä monessa elokuvissa, muun muassa Community-sarjassa oli Dan Harmonin Community-sarjassa yhtenä roolihahmona, sitten se oli, vitsit, no, yhden late night hostin niin kuin varajuontajana silloin tällöin ja piti myös niin kuin omaa pikku showta siinä, mutta se rupesi tekemään sitten sellaista niin kuin viikon uutiset niin tyylistä ohjelmaa Jenkeissä, joka on tosi suosittu. Yeah. Se kertoo kaikista eri aiheista,
Ja tota, siitä on tunnettu sellainen John Oliver-efekti, että kun se tekee jostain aiheesta niin kuin jutun, niin sitten siitä yleensä sitten muutetaan itse asiassa, tai siis ei yleensä, mutta joskus muutetaan lakia, mutta se on niin kuin, sillä on tilastollinen niin kuin merkittävyys sillä. Okay. Mutta sekin puhui just Ayn Randista, mutta se haukkui sen ihan paskaksi. Why this is still a thing? Ja sitten sit se syytti kaikkea itsekkyyttä siitä niin kuin Ayn Randista lähtöisin oleva, että niinku tällaista, niinku, mikä se My Sweet 16, missä niille tytöille ja pojille annettiin autoja 16-vuotissynttärilahjouksia, ja sitten ne huusi, ei vittu, tämä on väärän värinen tai väärän merkkinä auto ja hirveät raivarit, ja niin sitten ne niinku Ayn Randin itsekkyysfilosofiaa niinku syyttää tuosta noin, niin voi olla, että joku on nyt jossain ymmärtänyt jotain väärin ehkä, mutta toisaalta, hei, mä en ole vielä lukenut kumpaakaan Ayn Randin kirjaa, että mä en nyt ihan, mä oon vaan kuunnellut haastatteluita, ja niin mä en ihan tasan tarkkaan tiedä, mitä se siellä sanoo, niin mä en ole mikään paras puolesta puhuja tässä, mutta mä luulen, että se ajatus on se, että pitää kuunnella sitä omaa sisäistä ääntä. Jos se sanoo, että auttakaa muita, niin sitä auttakaa muita. Jos se sanoo, että me tekee fyffeä, mutta tavallaan se, että mä teen asioita, mitä mä en haluu jollekin muille, niin silloin niin mennään mettään. Joo, joo. Me pitää varmaan palaa tähän sitten, jos on vasta lukenut ne kirjat sitten. Niin tota. Joo, joo. Vai tehdään joku recap. Kyllä, kyllä. Joo, ja itse asiassa tuolla oli Steen ykkönen, että Päivi Räsänen aloituskas jonkun aikaa sitten, jos me halutaan vielä niin kuin Päivi Räsäsessä pysyä. Tota, pystytkö sä googlettaa niin kuin Steen ykkönen ja Päivi Räsänen ja Reddit? Niin katso, siinä tosiaan Steen ykkönen, eli räppäri Seppo Lampela, niin tapasi tuollaisen niin Yle TV 2 sen vaunuohjelmassa Päivi Räsäsen, ja he sitten keskusteli jonkun aikaa, ja Päivi tuli myös Steenin keikalle, ja tota, Steenillä oli tosiaan tosi vahva kuva siitä Päivi Räsäsestä siinä heti alkuun, että hän niin kuin ajattelee, että Päivi on sellainen tiukka pipo ja kaiken kieltä. Ja sitten se muutti mielensä siinä sen ohjelman aikana, että huomasi, että Päivi on itse asiassa tosi mukava, hyvä, sen Päivin kanssa on tosi kiva keskustella, Päivi on tosi avoin ja sillä on hyviä ideoita ja myös niin kuin hyvä ihminen. Mutta sitten ainoastaan just se oli, että hän sitten samalla tavalla meidän kanssa, että hänellä on erilaiset arvot, niin se tavallaan sitten jakaa sitä tavallaan sitä mielipidettä sitten esimerkiksi, että äänestäisikö häntä vaaleissa vai ei. Niin, joo. Mutta tavallaan mun mielestä just toi Päivi Räsänen on tosi mielenkiintoinen, että niinku, et jos ton tyylisiä poliitikoita olisi enemmän, niin sehän olisi ihan loistavaa. Mutta ainoa ongelma on se, että on väärät arvot, jotka sitten ohjaa vähän erilaisiin päätöksiin. Niin, niin. Ei nyt ei kyllä löytynyt. Okei. Löytynyt Googlella ainakaan. Okei. Katsotaanpa no, vaunu. Auttaisiko se yhtään? Yle TV 2 vaunu. Steen 1 tai Räsänen. Katsotaan taas. Aha, tämä oli YouTube-pätkä. No siellä on YouTube-pätkä, joo, mutta sitten siinä on myös Reddit-keskustelua. Joo, mutta tosiaan tähän lähti nyt liikkeelle tämän keskustelu tästä uskomushoitojen haitoista ja pitäisikö niitä suojata lailla. Ja mun eka ajatus oli, kun mä ton lukasin, niin että tota, mennäänkö parat ja kattilat sekaisin, että jos niinku päivilitellään niinku on tällaisia hassuja uskomuksia ja nyt hän niinku rupeaa kritisoimaan jotenkin muiden hassuja uskomuksia. Se oli se mun eka ajatus, mutta sitten mä rupesin lukemaan näitä kommentteja ja itse asiassa ihan niin kuin totta, että paljon on uskomushoidosta tulee haittoja ihmisille, että jos esimerkiksi syöpälääkkeet jätetään ottamatta tai muut lääkkeet, kun ruvetaan käyttämään homeopatiaa ja sitten ehkä kuollaan sen takia. Että esimerkiksi joku Steve Jobs oli kaiken maailman retriiteille, niin kun se aloitti sen niin kuin hoidot, niin että jos hän olisi saman tien vaan mennyt kemoterapiaa ja ruvennut vetää lääkkeitä ja leikkauksiin, niin olisiko hän sitten selvinnyt hengissä? Niin. Who knows? Niin joo. Ja muuten tässä, tota, sitten, tässä ihan artikkelissa, Hesarin artikkelissa, niin puhutaan kehitysmaista,
Ja sitten kouluttamattoman väestön keskuudessa tällaiset niin uskomushoidot ja rokotevastaisuus ovat tavallisia. Eli tässä sitten uskomushaitat varmaan haittaa paljon enemmän myös kehitysmaissa kuin Suomessa. Niin, no se on kyllä, käy jotenkin ehkä järkeenkin kyllä. Mm. Mä luulen, että esimerkiksi Afrikassa on paljon tällaisia niin kuin hoitoja, noita tohtoreita, joillekin sitten mennään, ja ne voi niin kuin sitten mukaan jotain, en mä tiedä, ehkä siellä ei ole vuuduuta, mutta jotain vastaavaa, jota sitten tehdään ja koitetaan parantaa ihmisiä. Ja se voi olla, koska niille sitten kuitenkin joudutaan maksamaan rahaa, niin ne vie ihmisten rahat, ja sitten saattaa tulla entistä sairaammaksi, niin se on hyvin traagista. Niin, kyllä. Kyllähän niin kuin, tässä nyt on ollut viime aikoina otsikossa kaikennäköisiä flat earthereitä ja muita kaikennäköisiä kummajaisia ihmeellisiä juttuihin uskovia ihmisiä, mutta tämä nyt tietysti ero siippaakasta kyllä selkeästi, että tämä niin kuin voi tavallaan hyvin konkreettisesti olla niin kuin uhka jopa hengelle ja terveydelle. Että. Mm. Joo, ja tässähän toi hopeavesijuttu on ollut nyt uutisissa. Tässä Päivi sanoi näin, että äiti kertoi Ylen Spotlight-ohjelmassa panemansa hopeavettä lapsensa tuttipulloon. Poliisi on käynnistänyt esitutkinnan, onko äiti syyllistynyt lapsensa pahoinpitelyyn. Ja tässä sanotaan, että jo muutaman ruokalusikallisen annos voi johtaa ruokamyrkytykseen. Se kertyy elimistöön esimerkiksi aivoihin ja suoraan istukan läpi sikiöön. Okei, hopeavettä. Uskoiko tämä äiti sitten, että hopeavedellä on joku parantava vaikutus? Etenkin ruotsinkielisellä Pohjanmaalla levinnyt villitysmarkkinoiden hopeavettä terveystuotteena ehkäisemään bakteerien virusten leviämistä. Jaha. Tämä on aika hurjaa. Joo. Tai siis no toi, on kyllä kieltämättä. Mä tiedän, muuhun niin kuin iskee aika kovasti se, että jos niin kuin tämä rupeaa hopeavesi alkaa kertymään vaikka aivoihin, niin sehän on ihan hirveetä. Niin. Et tavallaan lyijy, niin se kertyy tuonne aivoihin ja siitä tulee hulluksi. Se on niinku reseptoreita, johon sitten se tarttuu ja sitten se estää niiden luontaisten aineiden tarttumisen, niin silloin se jää sinne aivoihin. Ja mä muistan joskus aikoinaan jollain lyijytehtaalla, mä vaan kuulin, ja jostain dokumentista näin, että ne sano sitä jotenkin luuni factory tai joku sellainen, kun sieltä tuli niin kuin sit ihmiset parin kolmen vuoden jälkeen niin kuin tuli hulluiksi siellä, että niin. Joo, hyvä meininki, mutta tavallaan, että nyt ruvetaan tunkea jotain tällaisia metalleja lasten tuttipulloihin, niin onhan se nyt tosi hurjaa. On kyllä, tuommoiset pitäisi kyllä olla hyvä, jos saadaan jollain tavalla kyllä kitkettyä. Päivi on kyllä siinä mielessä tosi hyvällä asialla. Mm. Siinä oli tuossa Päivi kirjoittanut myöskin, että uskomushoitoihin kytkeytyy myös ideologinen rokotusten vastustaminen. Tunnet sä ketään semmoisia ihmisiä, jotka vastustaa rokotuksia? En. Okei, mulla oli lukiossa semmoinen, niin kuin, miksi sä nyt sanoisi, niin puoliksi kaveri, semmoinen vähän niin kuin hyvän päivän tuttu, että oltiin vielä samalla kursseilla ja juteltiin silloin tällöin, mutta se oli siis tosi fiksu kaveri, niin kuin äärimmäisen lahjakas matematiikassa ja fysiikassa ja näin poispäin, ja mä nyt en muista, mitä hän se meni opiskelemaan, mutta kirjoitti niin kuin ison kasan älliä lukiossa ja näin poispäin, mutta että se ei uskonut jotenkin rokotuksiin, tai mä muistan, mitähän se, mä niin kuin joskus puhuin siitä sen kanssa pienen hetken, mutta että hänen niin kuin vanhemmat erityisesti oli sitä mieltä, että, niin kuin, että rokotukset on niin kuin vain jotain höpönpöpöä, että hän ei niin kuin käy missään rokotuksissa. Okei. Okay. Ja se oli jotenkin tosi mielenkiintoinen. Se oli vielä sellainen kontrasti, että se ei tavallaan tullut mistään tietämättömyydestä tai ei oikein usko, että se voisi johtua semmoista asiasta, että kaverit tuli muuten kuitenkin aika hyvin kartalla monennäköisistä jutuista ja fiksuja ja näin poispäin. Mutta että hän ei niinku käynyt mielenkiintoisessa rokotuksessa koskaan. En tiedä, onko muuttunut kanta nyt sitten sen jälkeen. Mutta. Okei, tuo on aika hurja. Mä luulen, että tuossa kaksi asiaa, mitä ei pidä sekoittaa, on se, että jos lapselle annetaan hirveän määrä rokotteita niin kuin ihan samaan aikaan, niin kyllä, koska ne jokainenhan ne aiheuttaa jonkunnäköisen stressireaktion, niin jos ne kaikki laitetaan samaan aikaan, niin se voi olla voimakas se stressireaktio, että se voi sitten jakaa pidemmällä ajanjaksolla, milloin niitä antaa. Niin. Ja kun taas sitten se,
että niin kuin ei anna ollenkaan. Tuossa Rhonda Patrick, sellainen tohtori, oli Joe Roganin vieraana, ja ne keskusteli pitkät pätkät tästä niin kuin rokotuksista, ja ne molemmat totta kai niin kuin kannattaa rokotusten antamista, mutta ne molemmat oli sitten myös kannusti siihen, että kannattaa miettiä, että mitä rokotuksia antaa ja millä ajanjaksolla ne antaa sille lapselle. Ja se Rhonda Patrick, se on niin kuin itse lääkäri tai tohtori, niin hän sitten tietää nämä asiat, niin tavallaan niin kuin, tavallaan jotenkin, en mä tiedä, auktoriteettiuskovaisuutta, mutta jotenkin mun korvissa kuulosti ihan fiksulta, että hän ei ainakaan niin omalle lapselle antanut saman tien niitä kaikkea. Mä en tiedä, Jenkeissä saattaa olla vielä enemmän rokotteita, niin kaikkea niin samalla on kertaa. Sitten niitähän oli joku kuuluisa antiväksiin joku, mikä se oli? Oliko se joku Playboy-malli? Niin. Kathy, nyt joudutaan googlettamaan. No mä en nyt muista sen nimeä, mutta tavallaan mä vaan sitä seurasin sit huvikseen, kun mä rupesin ärsyttää se, että kun ihmiset sanoi, että hän aina sanoi, että ei saisi rokottaa. Niin. Ja sitten mä ajattelin, että no hei, katsotaan. Mä haluan lukea sen haastattelun, missä sanoi, että ei pidä rokottaa. Ja mä kuuntelin sieltä tosi monta haastattelua, mä luin sieltä tosi monta artikkeliä, mä luin tosi monta uutista, ja se ei yhdessäkään sanonut, että ei saisi rokottaa. Se vaan sanoi, että niin kuin olkaa kriittisiä noiden rokotteiden suhteen. Okei. Okay. Että tavallaan se on jännä sitten tämä niin kuin rokotevastaisuus, että ei anna ollenkaan. Että se on niin kuin tosi tosi äärimielipide. Mä en ole itse tuollaista itse asiassa koskaan edes törmännyt. Okei, okay, joo. Niin ja varsinkin just sellainen, vaikka niin kuin olisi sellainen, mä kuulun sen anti-vaxxerin, niin sekä ei sano silleen, että siinä on pieni, että hänkin, se, mä en ainakaan löytänyt, että hän olisi sanonut, että ei saa rokottaa. Okei, okay, joo. Mutta joo, kyllä varmaan me ollaan tästä suurin piirtein sitä, että kyllä rokotukset on hyviä ja hopeavettä ei kannata ehkä antaa kellekään. Jos tämä nyt niinku räppää tämän. Mm. Jenny McCarthy oli se, ja mä Jenny McCarthyltä mä en löytänyt, että hän oli sanonut, että ei pidä antaa rokotteita, että hän kaikilla sanoi, että se pitää olla tosi kriittinen niiden suhteen, mutta toisaalta mä en ole nyt mikään luotettava taas niin kuin lähdetutkija, niin ei kannata luottaa mun sana, ehkäpä hän sano. Joo. Kyllä. Joo. Näinkö sä hei ton Battlefield 4:n? Joku oli ton hieno screenshoti. Aha. 3 päivää sitten pippuisi 5. Okei, onks tää täällä Top Weekissä? Joo, se on siellä, mikähän se olisi. Olisikohan se joku 7 tai 9 ehkä. Mm. 8.9. Battlefield 4 Hardwall Original Long Drink. Kyllä, nyt on kovaa. Joo, Baffa 4. Mä en ole sitä pelannut pitkiä aikoihin. En mäkään, eikä hirveästi silloinkaan, mutta vähän tuli kokeiltu. Joo, mitä oot sä pelannut muuten, mikä tää on, PlayerUnknown? No en oo. Tässä on itse asiassa nyt, mulla on varmaan, jos mä tekisin listan, niin siinä olisi varmaan 20 nimeä ihmistä, ketkä on niinku sanonut mulle, että osta se peli, että ruvetaan pelaa. Että sitä nyt niinku tuntuu, että sitä pelaa niinku melkein kaikki omasta niinku pelaajakaveripiiristä. Mutta en oo vielä, että mä oon jotenkin niinku tehnyt semmoisen päätöksen, tai koittanut ainakin pysyä siinä päätöksessä, että mä, jos mä ostasin sen, niin mä oon hyvin varma, että mä pelaisin sitä niinku tosi paljon. Joo. Ja sitten se kaikki aika, mitä mä pelaisin, sitä olisi niinku pois kaikesta niinku tavallaan fiksusta, mitä mä ehkä saattaisin tehdä, jos mä en pelaisi sitä. Joo. Niin sitten koettanut niinku rajoittaa, että mä en niinku haluaisi lähteä siihen mukaan. Joo, mulla oli vähän sama ajatus. Mä pelasin Rainbow Six Siege ja sitten mä ajattelin, että mä en osta mitään muuta, että mä pelaan vaan siitä. Niin. Ja sitten se tulee ihan pitun tylsä, että mä rupean tekemään jotain muuta. Niin. Mä itse asiassa pelaan, no se toimii aika hyvin, että mä rupesin sitten lukemaan, mä luin ton Musta torni-kirjan Stephen Kingiltä tuossa loppuun, ja
ajattelin, tosiaan mä laitan ison kirjatilauksen, mihin tulee sitten kaikki muita, Andy Weirin Artemis muun muassa. Mun mielestä Andy Weir on sika hyvä kirjoittava, yksi ehkä parhaista kirjailijasta niin nyt uusista, mitä on tullut. Mutta kuitenkin laitan ison kirjatilauksen, paljon kirjoja, mutta mä ostin sen pubkin. Aha, okei. Okay. No ei vittu. Mies tykkäsit. No onhan se ihan siisti. No siinä on se, että kun mun veli ja kaikki sen kaverit on pelannut ihan sikanaa, niin mä oon niin. Sitten... Me hypätään tiiminä johonkin, että joo, nyt hypätään tuonne jonnekin vitun tukikohtaan, ja mä lennän ihan eri suuntaan, ja kaikki vituttaa, kun tiimi ei ole kasassa, ja koko muu tiemi kuolee, mä juoksen jossain aavikon siellä yksin, ja no niin, siistiä, että otetaan uudestaan, että, mutta ei, mä sitten harjoittelin tuossa, ja kyllä mä luulen, että mä oon nyt jo vähän parempi. Okei. Okay. Joo, mutta tosiaan nyt mulla meni ihan vituiksi tämä mun suunnitelma, että täytyy ruveta itse rajoittamaan sitä omaa pelaamista jollain muulla keinoin kuin sillä, että ei osta uusia pelejä, koska se näköjään epäonnistu. Joo, eikä sillä siis mä, niinku, se, että mä sanon niin, että mä niinku, koetan tavallaan käyttää sitä jotenkin järkevämmin, niin se on vaan siis semmoinen, niin että mä oon hyvin varma siitä, että jos mä ostasin sen, niin mä en käyttäisi sitä aikaa järkevämmin. Mutta jos mä en osta sitä, niin mä saatan käyttää sen järkevämmin, niin kuin ehkä niin, mahdollisesti. Niin, niin. Kyllä, tää on niin kuin todennäköisesti peliä. Niin, toisaalta sitten taas tuli hommattu... prosentti. Niin, niin, toisaalta tuli hommattu Netflix tänään, että tää nyt on vähän sitten taas... Joo. Netflix on piru hyvä. Me keskusteltiinkin viimeksi, että mihin sitä rahaa vittiin sijoittaa. Niin, kyllä. Kyllä. Ja sä sanoit silloin, että sä oot mieluummin maksamisen kuin vaikka sivujen koinaamisen kannalla. Joo, kyllä. Nyt sitä sitten lähdettiin niin kuin toteuttaa käytännössä taas. Niin, kyllä. Mutta ei kyllähän siitä valikoimasta ja siitä, niin kuin, miten hyvin se palvelu toimii, niin kyllähän siitä mielellään maksaakin. Että vähän sama kuin Spotifyssa. Ja mä... klikkasin, mulla oli iska tuossa käymässä ja mä halusin jotain, kun ei ole TV-kytkettä, mä mietin, mitä mä niille näytän ja laitan jonkun TV2, tulee jotain mäkihyppyä. No joo, ei, tai Yle Areenasta. Niin. Sitten MTV3 tuli uutiset, okei, kerättiin ne kattoa, sitten katsoin, uusi ohjelma ja mitä mä teen? Netflixit Frendeisen taustalle pyörii, niin joo. Kattokaa sitä, mä asennan uuden näytön ohjaamme. Joo, kyllä. Kyllä, mutta Hardwall näköjään on päässyt tänne Battlefield 4:een, Original Long Drink, tosiaan Suomen kaupoista sitä on saanut jo nyt usean viikon ajan, nyt on 21. päivä, kohta, mitä, 3 viikkoa. Joo, nopeat toimintaa, kun se nyt jo tuolla. Ehkä onkohan se ollut jo aikaisemmin siellä, en tiedä. Niin, varmaan. Mitenköhän Hardwall on joutunut maksaa tuostakin mainoksesta. Yksi roskamaas, vähän tuotesijoittelua. Joo. Tai sitten siellä on vaan tosiaan joku tosi innokas devaaja, joka kannattaa tota kovasti. Niin, se on voinut laittaa sen ihan oma-aloitteisesti. Joo. Täällä on muuten, hei, Hartwall-aiheinen kotimaista lähdevettä, 289 ääntä Blue Mosse, ja siellä on sitten kuva näistä Hartwall Original Long Drink -lavoista, siinä on monta, ja sitten siinä lukee lähdevesi 10 litraa kan, 2,99 euroa. Kuin tunturipurojen raikkautta. Doile 27 pojo. Kyllä, kyllä. Ja siellä Vortex kommentoi, hei, nyt puhutaan lähdevedestä, ei kaljasta. Ja siellä Pete Finn kommentoi, onko tämä nyt sitä kuuluisaa raw wateria? No. Mutta oispa kaljaa. Kyllä, Mustikka kommentoi. Joo. Tiesit tuosta raw waterista muuten, mitä se on? En. Tämä oli ihan uusi. Joo, tuolla Jenkkilässä... joku startup rupesi myymään raw wateria, joka oli tällaista niin kuin, ei ollut filtteröity, se oli vain jotain just jostain purosta otettu, mutta se oli raw, ja siinä oli parasta ennen päivää, se meni niin kuin pilalle parissa viikossa, ja se oli mukaan luonnontuote, ja sitten se myytiin ihan pirun kovaa hintaa, ja sitten voit muuten googlettaakin, jos löydät sen, joo. Niin sitten
Ja se sai niin kuin kovat rahat se startup, ja se, mutta siinä oli vaan se ongelma, että jos se on niin kuin paskasta vettä, niin mikä idea siinä on. Mutta se vähän niin kuin what comes around goes around, että Piilaaksossa sitten myydään jollekin IT-miljonäärälle paskasta vettä. Niin joo. Et niin kuin, mielenkiintoinen ajatus, mutta jännä, että tollainenkin menestyy. On kyllä, vähän sama kuin, mä muistan, olikohan se jopa suomalainen joku kaveri, joka purkitti niin kuin ilmaa semmoisiin johonkin purnukoihin ja lähetti sitä Kiinaan. Ja siis sitä niin kuin meni kaupaksi niin kuin enemmän kuin 3 purkkia. Kyllä. Vähän näitä liikeideot. Niin, niin. Joo, ilmaa Kiinaa kyllä varmaan tarvittaisiin, siellä on kovat savusumut, mutta sitä ehkä niin paremmin saisi niin kuin filterin muodossa. No se voi olla, kun, tai en mä tiedä, yksi purkki kerrallaan, niin pikkuhiljaa hyvä tulee. Joo, joo. Mitäs toi muuten Loraxissa, tiedätkö sen piirretyn, Lorax, niin siinähän se myi vissiin ilmaa. Se, siinä oli joku sellainen niin kuin iso NS-huijausyritys, joka kontrolloi kaikkea. Ja se Loraxhan on niin kuin Dr. Seussin sellainen piirretty jostain tosi vanha, olisiko 70-luvulta. Mutta se on niin kuin, yllättävän se on niin kuin luonnonsuojelu sellainen piirretty. Et siinä on sellainen Lorax, puun henki ja sitten sellainen niin kuin Wansler, joka tulee ja se on niin kuin nuori kaveri, se rupeaa tekemään sitten tuotteita, jotain niin kuin Sneeze, mä en muista mikä se oli, mutta se rupeaa kaataa niitä puita ja käyttää ne, siinä on sellaista jotain pellavaa tai jotain sellaista se, siinä niin kuin oksissa, vähän niin kuin, niin se sitä rupeaa käyttää ja tekee niitä sitten niiden tuotteita, ja se sitten tulee niin kuin miljonääri, ja se kaataa ne kaikki puut, ja sitten lopulta se tuhoaa kaikki puut, ja se kaataa sen koko niin kuin sukupuuttoa, sen puu ja kaikki metsän asukkaat joutuu lähtemään ja sitten se puun henki, se Lorax, sitten lähtee pois. Se on niin kuin surullinen loppu, mutta se on niin kuin tuollainen luonnonsuojeluhomma jostain 70-luvulta. Siitä tehtiin sitten uusinta versio, missä oli sitten nämä sama idea ja samat hahmot seikkaili. Joo. No se selittää, kun mä pistin Googlen kuvahakuun, niin täältä tuli niin kuin tämmöisiä, just näyttää modernilta piirretyltä ja sitten jotain tämmöisiä tosi vanhan oloisia kuvia, mutta No. Kannattaa katsoa se vanha. Mä tykkäsin siitä vanhasta paljon enemmän. Se oli sellainen niin kuin semi-koskettava jopa. Ja vaikka se on sellainen niin kuin vanhat kämäset piirrokset ja musiikit, mutta itse asiassa se on piru hyvä. Okei. Joo, pitää varmaan laittaa niin kuin leffalistalle. Ja se on sellainen, siis eihän se ole kuin parikymmentä minsaa, että niin kuin se pystyt vaikka katsoa saman tien tuossa podcastin jälkeen. Eikö sitä jostain YouTubesta? Joo, löytyy YouTubesta. Pistetään siihen. Lorax. The Original. No ne. Joo. Kuinka pitkä se on? 25 minuuttia. Noni. 5,4 miljoonaa näyttökertaa kuitenkin. Joo. Pitäisikö katsoa IMDb:stä vielä niin kuin arvostelu silleen, että Lorax. Pitäisikö toi laittaa vielä vuoden 72.8.1. Aha. No me. Ei se ihan mitään kuraa ole. No ei näköjään. Seus. Joo, pitää kyllä, pitää katsoa. Pitää katsoa kyllä, joo. Kyllä. Tunturi purojen raikkautta. Hei, pitäisikö me ottaa vielä yksi aihe ja sitten laittaa pakettiin? No joo, tossa itse asiassa tuli tähän, niin kuin, jos aloitettiin koirista, niin mehän voi sit samalla sävellä niin lopettaa vaikka koiriin. Tuolla oli koiroja lintuja. Okei. Okay. Siellä nyt on se tunturipurofissi sitten. Katsotaan, mä joudun etsimään sen. Koira, missä päin se oli? Se on itse asiassa, jos menee ihan R-Suomen etusivulle nyt, niin se on siellä aika. Joo. Ylhäällä. Koira. North Rider. Ja lintuja. Niin, ja se on koiro. Koiro. Joo. Okei. Koiro ja lintuja. Löysin North Rider. Katsotaas, jos silloin mä oon varmaan joo, kyllä ääniä vaan tulee lisää koko ajan. Niin ne vaan koirat saa niitä ylääniä, minkä teet.
Mutta tämä on aika suloinen koira. No tämä on siis haaku just karmahuoraamiseksi koirikuvien laittamisesta. Ja annoin ylääänen tälle, mutta no, siellä on kolme joutsenta ja sitten tällainen koira, jolla on pinkki rusetti päässä tai tollainen. Ja siellä on pitkät karvat. Mä en tunnista tosi pitkät karvat tuolla koiralla. Joo, mä en ole kyllä sanonut, mikä toi laji olisi, mutta on aika sympaattisen näköinen veikkonen. On, on. Joo, mulla siis toi pinkki rusetti teki sen. se oli se mun herkkä paikka. Ja niin kuin, koirat painukaa vittuun. No, paitsi toi, jolla on toi pinkki rusetti. se sulla on siisti. No. Kyllä, ymmärrän kyllä. Ymmärrän täysin. Jes. No mutta onko meillä sen enempää tältä kertaa? ei varmaan pinkki rusetti on hyvä. Kyllä, se oli aika random podcast, mentiin vähän aiheesta aiheeseen ja oltiin no, vittu ihan pihalla enemmän kuin normaalisti. no, joo. Ehkä se joku kestää, toivottavasti kuulee. Kyllä, kyllä. Koitetaan valmistautua vaikka seuraavaan podcastiin. Joo, yritetään. Okei, okay. Hei kiitos kaikille ja palataan taas sitten seuraavalla kerralla. Joo, kiitoksia ja muuta kuin näkemiin. Näkemiin.